Tähti taivas. Nyt. Hyvä kuulija, tervetuloa mukaan talvisen tähtipaljouden alle. Korvissasi on Ursan tähtitaivas nyt podcast, jossa me asetutaan tutkimaan alkavan kuukauden tähtitaivaan ilmiöitä. Mun kanssani virtuaalistudiossa on professori emeritus Markku Poutanen ja äänikäsittelyn on tehnyt audiotohtori Tomi Taskinen. Ja minä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. Tosiaan tervetuloa pimeyden sydämeen. Meillä on todellakin tämä aika taas vuodesta käsillä, kun tänne meille lähelle Pohjoisnapaa ei paljon päivä paista, mutta kuu kyllä sitten kumottaa sitäkin korkeammalta. Eli joulukuussa on vuoden pimeimmät hetket käsillä ja sehän johtuu siitä, että meillä on talvipäivän seisauksena päivä lyhyimmillään ja aurinko taivaalla matalimmillaan. Talvipäivän seisaus on tänä vuonna 21. joulukuuta kello 11.20 Suomen aikaa. Markku, mitä silloin tapahtuu? Ennustaminen on vaikeaa. <laughs> Kyllä sä tämän Mutta <laughs> ehkä tässä tapauksessa ei. Me tiedetään satoja tai tuhansia vuosia eteenpäin tämän maanrata ja maan asentoja. Tosiaan nyt talvipäivän seisauksen aikaan maa on sitten radallaan sellaisessa, asennossa, että tämä pohjoinen pallonpuolisko on sitten kaikkein eniten poispäin auringosta ja aurinko on sitten tosiaan täältä katsottuna matalalla kiiluu siellä taivaanrannassa ja ihan pohjoisimmassa Suomessa ei nouse ollenkaan taivaan yläpuolelle. Kun maa sitten radallaan jatkaa matkaansa tuonne kohti kevättä, niin pikkuhiljaa sitten Siirrymme semmoiseen suuntaan, että se aurinko alkaa paistaa ikään kuin yhä enemmän ja enemmän siltä sivulta, kun päästään sitten sinne maaliskuulle kevätpäivän tasaukseen. Sittenhän meillä onkin jo aurinko näkyvissä ihan kivasti ja koko maapallolla samaan tapaan, että valoa kohti lähdetään menemään tuosta talvipäivän seisauksesta. Valoa kohti aletaan menemään. Kuunnelkaa ja maistelkaa näitä ihania sanoja. Kaamos jatkuu tosiaan Lapissa Sorankynän pohjoispuolella. Meillä Etelä-Suomessa auringonlaskusta auringon nousuun on peräti 18 tuntia, Oulussa yli 20 tuntia ja Utsioillahan aurinko tosiaan ei nouse. Että ihan täysin kokonaan pimeätäkin aikaa on Etelässä noin 14,5 tuntia, Oulussa 15 tuntia ja Utsioilla 16 tuntia 15 minuuttia. Ja Etelä-Suomessakin aurinko on alle 10 asteen korkeudella keskipäivällä. Että tämä on tätä, mutta toisaalta tämähän on se, mikä me kaikki jo tiedetään – ei voi olla valoa ilman pimeyttä, eli tämä on se vaihe vuodesta, mitä pitää sitten lusia. Ja jos vaan olisi pilvetöntä, niin sittenhän kaikki tähtiharrastajat olisi ihan innoissaan, mutta valitettavasti meillä usein ei ole sellaista tilannetta, vaan tämähän on vuoden pilvisintä aikaa myös, eikö ole? Kyllä tässä tosiaan saattaa pahimmillaan mennä pari-kolme kuukautta, että sitä sen paremmin päivä kuin yötaivastakaan ei näe, että pilvet peittää taivaan tietysti siinä mielessähän se on, jos selkenee, niin yleensä samalla sitten pakkaneen kiristyy ja joulukuussa voi olla jo aika koviakin kipakoita pakkasia siellä selkeällä ja tietysti vielä kun mennään tuonne sitten tammi-helmikuun puolelle, niin sittenhän ne varsinaiset kunnon pakkaset voi tullakin, mutta että joskus on semmoinen sopiva keli, että taivas on seljennyt, mutta ei ole vielä kauhean kovaa pakkaa, että kannattaa ne hetket käyttää hyväksi sitten kyllä, jos tähti taivasta että ei tässä joulukuussakaan varmasti kovin paljon tällaisia otollisia aikoja tulee ja varsinkin kun sääennusteita katsoo, niin kyllä se yleensä nämä matala paine tästä yli viipottaa varsin tiheätä tahtia. Mun mielestä tätä ainakin eteläisen Suomen tilannetta kuitenkin hyvin kuvastaa se, että viime syksynä 2023 meillä oli Kaivopuiston tähtitornilla tähtinäytöksiä, kuten joka vuosi ää, tuolta lokakuun puolivälistä joulukuun puoliväliin, jokaisena selkeänä iltana, paitsi maanantaina. Me pystyttiin sen kahden kuukauden aikana järjestämään kolme tähtinäytöstä. Kolme. <laughs> Vaikka kuutena iltana teoriassa joka viikko ollaan auki. Että se joo, jotenkin, ei sinä joo. kannata lähteä etukäteen sopimaan, että sinä ja sinä iltana mennään katsomaan tähtiä ulos, koska varsinkin tähän vuoden aikaan tosiaan se on aika Todennäköisesti että pilvet peittää, tai jos ei ihan kokonaan peitä, niin ainakin semmoista utua ja usvaa ja kaikenlaista töhnää siellä on, että sellaista ihan kirkasta selkeää tähtitaivasta ei kauhean usein näe. Ja tästähän opimme sen, että silloin kun on kirkasta, niin kannattaa käyttää tilaisuus hyväksi ja mennä katsomaan, mitä siellä taivaalla on. Ja nythän me katsotaan, mitä siellä taivaalla on. Eli yötaivas alkaa olla ja onkin tietysti keskitalven kuosissa. Eli mitäs meillä on joulukuussa tähtitaivaalla? Se alkaa aika varhain, alkaa ne tähdet näkyä. Kyllä, ne tosiaan jo varmaan viiden nurkilla, viiden kuuden välillä on jo sillä tavalla pimeää, että ihan hyvin voi alkaa katsella. Tämä juuri se, että kun tämä yö on niin pitkä, niin oikeastaan tässä joulukuisena yönä näkee melkein kaikkea mahdollista. Nimittäin, jos heti silloin, kun ilta pimeenee, niin siellä näkyy vielä ne syksyn tähdistöt, ne alkaa tosin mennä tuonne lännen suuntaan alas tätä kesäkolmiota tai muuta. Ne, ne, ne näkyy vielä tuolla lännen suunnalla. Mutta sitten kun mennään pikkasen pitemmälle yöhön, niin sieltä tosiaan etelästä alkaa, tai Kaakosta alkaa nousta Orion. Vähän myöhemmin yöllä sitten Sirius kiipeää sieltä Orionin perässä ylös. Ja ihan tulee tosiaan nämä keskitalven tähdistöt sitten siellä. Sanotaan puolen yön nurkilla näkyy jo kivasti tuolla etelän suunnalla. Ja sitten tietysti hauskaat, kun mennään tuonne aamuun. Jos on aamuvirkku ja eihän se aamu nyt niin kauhean aikaisin valkene siellä, niin sitten aamulla ennen päivän sarastosta siellä näkyy semmoisia tähdistejä mitkä näkyisi iltataivaalla tuolla joskus loppukeväästä. Mutta silloin alkaa olla niin vaaleja, että niitä on vähän hankala nähdä. Nämä joulukuiset aamut on sitten semmoisia, että voi nähdä tämmöisiä vähän... Meikäläisittäin ehkä eksoottisempia tähdistöjä sen takia, että ne näkyy semmoisen vuoden aikana, että niitä ei kauhean helposti sitten taas silloin näe. Ja joulukuussa ei tarvitse edes herätä ihan mahdottoman aikaisin katsellakseen tähtiä, että siinä mielessä se tilanne on, on hyvä. <laughs> mitäs toi linnunrata, kun me on nyt siitä hehkutettu tämä syksypuoli, että se on silloin parasta, niin sehän koko aika niin painuu tuosta enemmän tuonne kohti horisonttia, niin mitäs joulukuussa, onko linnunrata kuinka hyvin havaittavissa? Kyllä se vielä silloin alkuillasta on, ja se tietysti painuu pikkuhiljaa sitten, kun tämä maapallo pyörii, eli taivas näyttää pyörivän, niin se linnunrata sitten siirtyy sinne vähän epäedullisempaan asentoon, mutta kun tuossa äsken tuli sanottua, että vielä alkuillasta näkyy nuo loppusyksyn tähdistöt, niin ihan samalla tavalla tämä linnunratakin on vielä siinä loppusyksyn asennossaan sitten, mutta oikeastaan se, mikä tekee tämän linnunradan havaitseminen niin nyt vähän hankalammaksi on se, että kun on lunta maassa, mm. niin se taivas on jo sen verran paljon vaaleampi, että oikeastaan ne parhaat linnunratakatseluajat tosiaan meni siinä vaiheessa, kun, kun lumi tuli maahan. Syksyllä aikaisemmin, kun on ihan, ihan pimeätä, märkä, ehkä märkä musta maa, ei ole lehtiä puissa, taivas on paljon tummempi. Nyt kaikki mahdollinen hajavalo, se siroaa tuonne takaisin taivaalle ja saa mennä aika kauas sitten asutuskeskuksista valoista ennen kuin sen taivaan saa vähän tummemmaksi siellä. Ja sitten tietysti jos kuu on taivaanrannan yläpuolella, niin heti hän se rupeaa valaisemaan, koska se valaisee sekä taivasta, se paistaa sinne lumihankkeen, josta heijastuu sitä valoa takaisin taivaalle, niin ei se tausta enää niin tuuma olekaan. Pitäisikö vähän kerrata tuota, että kun nyt tosiaan tässä alkaa jo melko aikaisin ei niin hyvin vielä kuin jossain tammi-helmikuussa, mutta nämä, niin kuin nämä, selkeimmät talvitaivaan tähdistöt olla siellä iltataivaalla, että, että niin kuin mitä siellä on ja miten ne voi toistensa avulla löytää. No joo, lähdetäänpäs ihan vaikka tästä Orionista. Orion se on, on semmoinen, se on helppo ja varmaan aika monet tuntee tämän Orionin keskiosaan. Tunnetaan myös Väinämöisen viikatteena, siinä on ne kolme tähteä vinosti lähekkäin toisiaan ja sitten yläpuolella ja alapuolella on kirkkaampia tähtiä. Tämä Orionin kuvio on semmoinen, jonka sitten siellä nyt joulukuussa myöhään silloin taivaalta etelän suunnalta tai kaakosta etelään riippuen vähän mihin aika illasta sinne menee katsomaan, niin näkyy siellä matalalla. Eli siinä kuitenkin täytyy aika hyvä näkyvyys sinne etelän suuntaan olla, että se nyt ei jää ihan lähitalojen tai puiden taakse. Eli tämä Orion on semmoinen, voisi sanoa lähtökohta, jos sen ensimmäisenä yrittää sieltä paikantaa. Ja sitten tästä Orionista suoraan ylöspäin, niin siellä on sitten ajomiehen kapella, kirkas tähti aika korkealla etelässä. Ja vähän siitä itse asiassa tänne Orionin päin alemmas, niin on härän tähdistö. hän on sekä on tämä Pleiadit, eli seulaset, tämä pieni tähtisykörö siinä. Kivasti näkyy siellä etelän suunnalla. Ja sitten hyyadit siinä ihan Aldebaranin härän kirkkaamman tähden ympärillä. Mutta nyt ennen kuin mennään planeettoihin, kun puhutaan näistä tähdistä, niin me tässä vaiheessa jo varoitan, että nyt tämä härkä on vähän omituisen näköinen, nimittäin Jupiter on siellä kiilumassa. Mm. Palataan Jupiteriin sitten myöhemmin, mutta, mutta tuota, se sotkee vähän tätä kuviota, mutta toisaalta Jupiter on nyt hyvä, kun se on taivaan kirkkain kohde, mikä siihen aikaan on näkyvissä siellä, niin sen kun löytää, niin silloin on löytänyt härän tähdistön. Ja on muuten totta, että Aldebaran, sehän on punertava tähti, mutta se näyttää siinä Jupiterin kirkkaan, valkean, no ehkä vähän kellertävänkin, mutta pääasiassa hyvin kirkkaan, niin kirkkaan olemuksen vieressä tosi punaiselta. Eli, eli se on se punainen piste siinä Jupiterin vieressä, niin se on Aldebaran. Joo, raukka siellä puna punaisena, kun toinen loistaa niin kirkkana vieressä. <tuh> Mutta sitten tosiaan, on vähän myöhäisempi ilta, että se Sirius on ehtinyt nousta, niin Siriuksen tai taivaan kirkkaamman tähden, joka tähtenä on kyllä himmeämpi sitten kuin mitä Jupiter-planeetta. että Se häviää sille Jupiterille kirkkaudessa. Sirius nousee Kaakosta ja se on tossa jo puolen yön aikaan, se on aika reippaasti jo siellä näkyy sitten melkein jo eteläsuunnalla suunnalla, eteläkaakossa. Ja sen kyllä löytää myös sillä tavalla, että paitsi että se on kirkas, ei siellä muuta niin kirkasta ole, niin tuon Orionin vyön tai tämän Väinämöisen viikatteen vartta sinne tai terää sinne alas vinostin vasemmalle seuratessa päädytään sinne Sirjukseen. Ja Sirius, kun se on niin kirkas, ja yleensä ilmakehä on aika häiriöinen, niin kun se on siellä matalalla, taivaanrannassa, niin se yleensä tuikkii voimakkaasti. Että sen Siriuksen tuikkimisen ehkä joskus se pistää silmään. Ja, varsinkin nyt, kun on hyvä tilaisuus verrata Siriusta ja Jupiteria. Jupiter ei tuiki. Hmm. Se johtuu siitä, että se planeetta näkyy tämmöisenä pienenä kiekkona, vaikka me paljain silmistä ei kiekkona nähdä. Ja se vaimentaa sen tuikkimisen, kun taas tähti on pistemäinen. ja varsinkin tämmöiset kirkkaat tähdet, niin kuin Sirius, niin sen, sen tuikkimisen näkee. Niin nämä on nyt ne, voisi sanoa, tämmöiset etelätaivaan tärpit kaksosten tähdistä. Siellä on Kastoria Pollux tuosta ajomiehestä vähän vasemmalle, ja, tai siis tuolta Orionista ylös, ylös ylävasemmalle, niin ehkä se löytää sitten nämä kaksi suhteellisen kirkasta tähtiä siellä, pienen koiran prokyon. Siis tämä on täynnä näitä kirkkaita tähtiä tämä etelätaivassa, sen takia näitä yleensä, hehkutetaan tätä talven etelätaivasta, Venkä ja katsokaa, ei, ei tämmöistä muuna vuoden aikana näe kun talvella tämä etelätaivas. Mä lisäisin vielä lyhden tänne tähän no niin. sikermään, ja sehän on tietysti tuosta, kun lähdetään tosiaan Orionista yläoikealle, sieltä tulee Jupiter ja Aldebaran, mutta siitä vielä vähän eteenpäin, niin siellä on oma suosikkini niin Seulaset, eli Plejadit. Plejadit, joo, kyllä, kyllä. Se, se on semmoinen, mikä jos ei paljon silmin, niin kiikarilla on myös todella kometa katsoa sitä ja pienellä kaukoputkella. Mutta paljon silmin kun on pimeätä, niin se on kyllä upean näköinen. joku voisi sanoa, että se näyttää jopa tämmöiseltä mini-otavalta. Ei, ei lähellekään samaa koko luukkaan, se on pieni sykerö, mutta jotenkin ne tähdet on sillä tavalla siinä, ne, ne 6-7, mitä paljon silmin näkee, niin nehän melkein muistuttaa vähän tämmöistä jotenkin huonosti käsiteltyä mikrootavaa. Joo, mä itse tykkään. Musta se näyttää vaan pieneltä rypäle tertulta, joka on siinä silleen mukavan kimpussa siinä pienellä alueella taivasta. Se on hyvä, kun sitä katsoo, niin heti, heti, tulee fiilis, että tässä on jotain poikkeuksellista tekeillä. Kyllä. Ja onhan siellä, jos katsoo niitä kansantaruja, niin ties mitään nimityksiä tuohon virusta seitsemän sisareen tai mitä kaikkea näitä onkaan. Että kyllähän se on niin kuin vuosissa toi, tuhansien ajan niin varmasti herättänyt huomiota, kun ihmiset taivaalle katsovat, että mikä se ihmeen tämä on. No niin, mutta lähdetään katsomaan, nyt me on Jupiterista vähän jo tästä alustettu, että missä päin taivasta se on, mutta katsotaan nyt niitä planeettoja joulukuisella taivaalla. Sä tiedät, mitä mä haluan nyt kuulla. <suhilta> <suhilta> Joo, katsotaan, mitä kaikkea sieltä löytyy. Jos lähdetään nyt ihan sieltä iltataivaalta, niin Venus. Yeah. Venus, sehän on nyt iltatähtenä, no periaatteessa se on näkynyt jo marraskuussa ja näkynyt tässä, mutta, mutta ei Suomessa. Se on niin kauhean matalalla siellä, että se laskee suunnilleen samaan aikaan auringon kanssa. Ja nyt tosiaan tässä, kun mennään kohti vuodenvaihdetta ja ensi vuoden puolta, niin tämä näkyvyys vähän kerrassaan paranee. Nyt joulukuun alkupuolella se laskee semmoinen reilu 2-2,5 tuntia auringon jälkeen ja sitten joulukuun lopussa jo tuolla uutta vuotta odotellessa niin 4,5 tuntia auringon jälkeen. Eli se noin periaatteessa näkyy erittäin hyvin, mutta kun se on edelleenkin siellä hyvin matalalla, että se on ihan tuommoisen, no se on suunnilleen samalla korkeudella taivaanrannasta kuin mitä aurinko on keskipäivällä. Eli todella kiiluu siellä matalalla, matalalla, etelä-etelä lounaassa sitten, kun ilta hämärtyy. Se on sillä jousimiehen kauriin tähdistön suunnalla ja ei sitä tosiaan niin Pohjois-Suomessa on vielä hankalampi nähdä. se on niin kirkas kyllä, että kyllä se näkyy. Ihan varmasti näkyy, jos on selkeä, taivaanrantaan saakka ja ei ole puita taloja eikä mitään esteitä siellä suunnassa, niin kannattaa jonnekin mäille kiivetä tai mennä järven rantaan, meren rantaan, mistä on sinne etelän lounaan suuntaan avointa, niin ihan varmasti se näkyy siellä. Tämä on ilo kuulla, koska Venusta olen tässä odotellut ja varmaan se sitten keväällä näkyy vielä sitten paremmin. Kyllä se näkyy joo, että jos ei, jos ei nyt joulukuun pilvisinä iltoina satu näkymään, niin no problem, kyllä se sitten taas tammi-helmikuussa, niin uusi yritys. Mutta eiköhän tässä nyt joku ilta tule jouluku, joulukuussakin semmoista, että se sieltä putkahtaa näkyviin. Siitä, siitä ei voi erehtyä eikä sitä voi olla näkemättä. Mutta sitten Mars vissiin on edelleen hyvin Mars, näkyvissä. Mars, joo, Mars on nyt tuo tammikuussa, koska tammikuussahan Mars on oppositiossa, eli vastapäätä aurinkoa lähimmillään maata. Se on nyt alkanut näkyä tuossa, kun katsoo taivaan, Ursan taivaan vahtia, niin sinne on ruvennut Marskuvia tulemaan. Eli se on nyt jo harrastajien mielenkiinnon kohteena. Se alkaa jo, jonkin kokoisella kaukoputkella, ne näkyy jo ihan tämmöisenä levyynä, kiekkona siellä, mistä alkaa pinnan yksityiskohtia erottaa. Eihän sitä tietysti paljaa silmin tai kiikaralla, sehän näkyy pistemäisenä punertavana. Ja se on nyt aika korkealla, itse asiassa se nousee tuonne jonnekin 50, yli 50 asteen sitten etelässä ollessaan, se on hyvin korkean taivaalla. Se on tuolla ravun tähdistössä tällä hetkellä. Eli iltayöstä se nousee sitten tuolla idän suunnalta, alkaa näkyä ja nousee sitten yön kuluessa korkeammalle ja korkeammalle aamuyöstä sitten on etelässä. Se, sen ehkä löytää sitten, jos löytää tuon kaksosten kastorin ja polluksin niin, ja se on sitten sieltä sitä edelleen vähän vasemmalle, eli itäänpäin niistä. Tai sitten jos vielä myöhemmin yöllä etsii, niin kun sieltä alkaa nousta tuo leijonan tähdistö ja leijonan regulus, niin se on tämän kaksosten ja leijonan välissä keskellä krapua. Keskellä krapua. Krapula, krapulainen punainen <laughs> Mars näkyy siellä. Mulle tuli tästä mieleen vielä tota noin, tästä oppositioista, että Marsin ratahan on suht soikea, eikö se on soikea, joo, ja Ajat arvaan, mitä sä yrität tässä ajaa takaisin. Niin, et koska sitä, se... että et, et jotkut oppositiot on parempia kuin toiset. Tässä just että siis ta... vuonna 2018 Jupiter... no, Mars. Mars näytti melkein niin kuin leveydessä halkaisijaltaan kaksi kertaa sen kokoiselta kuin mitä se on nyt. Ei aivan, mutta siis melkein. Joo. Ja meikälä sitten voi sanoa niin, että Tämä on vähän sillä tavalla keljusti menee, että nämä parhaat Marsin oppositiot on silloin, kun se tapahtuu kesällä. Eli silloin siihen vuoden aikaan Mars sitten on lähimmillään. Ja sitten jos nämä oppositiot tapahtuu niin talvella, nyt se on paljon kauempana. Toisaalta taas kesällä se näkyy huonosti Suomessa. Talvella se näkyy hyvin, että otas siitä sitten se keskiarvo, että koska se olisi parasta. Nyt tosiaan se on tammikuussa, eli nyt se on sitten suhteellisen, ei, ei niin läheskään isona, kuin se on semmoisena suotuisena oppositiopäivänä mutta, tai oppositiovuonna, mutta nyt tosiaan tänä, tänä, vuonna ja tällä kertaa niin meidän on tyytyminen tähän. No, me, mutta me pärjäämme sen asian kanssa, ei se ole Marsin vika. Se nyt vaan on ei vähän suikealla radalla. Ei se ole Marsin vika, joo, ja kyllähän se näkyy silti siellä, ja näköinen se on joka tapauksessa, ei sinne ei siinä mitään. Ja Kannattaa tosiaan kiinnittää ihan paljon silmiin katsossa tai vielä paremmin, jos kiikarit on, niin siihen marsin väriin. Kyllä se, kun vertaa sitten niihin lähistön tähtiin, siellä on vaikka ne kaksosten ja Pollux, tai sitten myöhemmin näkyy se leijonan regulus, niin, niin tuota, vertaa niiden väriä marsin väriin, niin kyllä se mars selvästi punertavalta näyttää. Että kyllä siinä, siinä selvä ero on. Ja sitten tosiaan se tuossa jo aikaisemmin, kun puhuin Sirjuksen tuikkimisesta, niin Kannattaa myös huomata se, että siellä, jos on vähän tämmöinen rauhattomampi keli ja tähdet tuikkii kovasti, niin Mars näyttää paljon rauhallisemmalta. Rauhallinen sodanjumala Krapulassa tämä on nyt. Tämä alkaa mennä aika melkoiseksi. No mutta hei, mennään tuohon Jupiteriin. Nyt siitä jo vähän puhuttiin, että se on siellä härän tähdistön suunnalla ja vieressä on punainen Aldebaran. Öö, Joo. Sehän on oppositiossa nyt. se on nyt oppositiossa joulukuun hetkinen. Sehän on peräti itsenäisyyspäivän jälkeisenä päivänä. Mitähän se tarkoittaa? En tiedä, en tiedä mitä astrologilta kysyy. <laughs> <laughs> mutta, mutta tosiaan niin se näkyy nyt komena ja korkealla koko yön käytännössä. Nousee sieltä koillisesta, voisi sanoa aika hyvin koillisesta suunnalta Nousee, näkyy iltayöstä jo sitten, jos sinne suuntaan on näkyvyyttä ja kipua korkeammalle ja korkeammalle ja on tuossa puolen yön nurkilla sitten niin suoraan etelässä. Tuommoisen noin 50 asteen korkeudella, Eli voi kuvitella, missä aurinko on keskikesällä etelässä ollessaan korkeimmillaan, niin Jupiter on yhtä korkealla siellä. Ja niin kirkas, että ei, sitä niin kuin, ei siinä tosiaan lähistölle mitään, mihin sitä voisi sekoittaa lähimainkaan, niin se kyllä löytyy sieltä taivaalta ihan hienosti. Ja nyt kun se on hyvin näkyvissä, niin kannattaa ottaa kiikarit esille, kaivaa ne sieltä naftaliinista, puistella koit pois ja pyyhkiä vähän linssistä pölyjä ja katsoa Jupiteria. Nimittäin ihan tavallisilla kiikareilla niin näkee nämä Jupiterin neljä suurta kuuta. Ne on siinä rivissä tämän Jupiterin ympärillä. Välillä ne näkyy kaikki samalla puolella Jupiterin välillä osa näkyy toisella osaa, toisella puolella Jupiteriä Joskus ei näy kaikkia, kun se saattaa olla Jupiterin edessä tai takana tai Jupiterin varjossa. Mutta kun illan mittaan sitä seuraa ja seuraavana iltana katsoo uudelleen, niin näkee, miten ne kuut on siellä liikkuneet toistensa suhteellinen kiertä kiertää Jupiteria. Ja tämä on semmoinen hauska yksityiskohta, mitä ei ihan paljon silmin näe, mutta kiikarilla näkyy. Ja itse asiassa kyllähän ne on niin kirkkaita ne Jupiterin neljä suurta kuuta, että ne näkyisi jopa paljon silmin, jos Jupiter Mokoma ei olisi siinä vieressä valaisemassa ja e, sotkemassa. Eli ne, ne olisi jopa paljon silmin näkyvissä, mutta kiikarilla ne näkyy. Jupiter, mä mietin sitä, kun just puhuttiin Marsin oppositiosta ja joskus Marsilla on selkeästi parempia oppositioita ja joskus sitten on tällaisia vähän pliisumpia, niin mietin sitä, että Jupiter, Onko siinä tällaista voimakasta, kun yleensä on oppositiossa planeetat on kirkkaampia kuin mitä ne on normaalisti, niin onko Jupiterilla tällaista voimakasta oppositiokirkastumista? Onko se oleellista, että, mitä että, miten oleellista on, että, että Jupiter on oppositiossa, näin niin kuin taivaan havaitsijalle? on no se oppositio lähinnä tässä, tässä tapauksessa tekee sen, että se on lähinnä maata, jolloin se tietysti näkyy, näkyy suurimmillaan, ja siinähän nyt kun jo – kuitenkin Jupiterin ratasentan on varsin pyöreä, maanrata yhtä lailla sen verran pyöreä, että se ei, siinä ei kauhean iso ero ole, mihin vuoden aikainen, koska se näkyy. Ja pikemminkin juuri niin, että meillä nyt kun tämä on tässä talvella ja näkyy komeasti ja korkealla, niin tämä on tietysti hyvä oppositio siinä mielessä, että se ei ole siellä jossain kiilun lähellä taivaan rantaa, vaan se on nyt hyvin näkyvissä. Mä luulen, että Jupiterilla ei tämmöistä kovin selkeitä, oppositiokirkastumista ole. Ja syynä on se, että se on kaasuplaneetta. Kun taas sitten, jos ajatellaan no vaikka kuuta täyden kuun aikana tai Mars, niin siellä sitten täällä oppositiohetkellä niin ne varjot katoaa pinnalta, kun aurinko paistaa sinne maasta nähtynä kohti suoraan, joka tietysti saa aikaan sen, että, että se näyttää sitten, kun ei varjoja ole pinnalla aika tummaa, pelkkää valastua aluetta ja vähän muutenkin tämä säteilyn Siraaminen siellä on sitten tämmöistä erilaista kuin, kuin tuota, tämmöisen kaasuplaneetan pinnasta, niin siinä ei, ei tämmöistä samanlaista selkeää kirkastumista tapahdu. En, en huomannut tarkistaa sitä, että kuinka paljon se kirkastuu siinä opposition hetkellä johtuen tämmöisestä oppositioefektistä. Tokihan se kirkastuu ihan sen takia, että, että se tulee lähemmäs. Eli se on kaikkein lähimmillään niin se, se kirkastuminen totta kai, mutta että Kuinka paljon tämä varsinainen oppositioefekti vaikuttaa, niin sitä en huomannut katsoa. Joo, mä mietin vaan sitä, että silloin 7.12. kun se on oppositiossa, niin se ei siis ole taivaalla mitenkään äkkiä aivan erinäköinen kuin mitä se oli edellisenä iltana. Tästä ei ole kyse. Ei, ei ole. ja Eikä tämä oppositiohetki sillä tavalla niin kriittinen ole, että jos ei sinä iltana näe, niin kyllä se siellä on näkynyt tässä koko syksynä, tulee näkymään vielä koko alku talven hyvä, hyvä matka ensi vuoden puolelle, että kyllä sen ehtii nähdä, mutta onhan se tietysti ihan kiva päästä elvistelemään, että näinpä Jupiterin oppositiossa. Joo, nämä tietyllä tavalla niin kuin, tietynlaisia tällaisia merkkipäiviä on, että, juhlitaan nyt sitten sitä oppositiohetkeä siellä Jupiterillekin. Mutta Saturnus on sitten vielä näistä paljon silmin näkyvistä planeetoista ja on tietysti ollut pitkään jo näkyvissä, mutta Onhan se siellä edelleen? Joo, se vielä joo. Se on vaan, Saturnus on nyt semmoisessa, taas siellä, siellä suunnalla rataansa, että se näkyy Suomessa matalalla. kyllä se sieltä etelätaivaalta löytyy vielä, se on sanonnan 20 asteen korkeudella, että ei se mikä nyt ihan, ihan vielä taivaanrannassa ole, mutta kyllä se kuitenkin, jos on jossain metsäreunassa yrittää eteläsuuntaan suuntaan katsoa, niin sinne se voi puiden taakse jäädä, mutta vähän aukeammalta paikalta näkyy, se ei ole mitenkään silmiinpistävän kirkas. kyllä sen sieltä löytää, ihan sillä alueella, nyt missä se Saturnus nyt majailee, niin ei siellä oikeastaan mitään muuta sillä tavalla kirkasta kohdetta ole. Mutta selkeästi kyllähän se kirkkaudessa nyt häviää Marsille ja Jupiterille, että siinä mielessä se ei ole semmoinen silmiinpistävä. Mutta löytyy tuolta, kun ilta pimeenee, niin se on etelässä, niihin aikoihin ja sitten tuossa kun mennään kohti joulukuun loppua, niin se alkaa lähestyä sinne yhä enemmän sitten menee sinne lännen suuntaan, että se pikkuhiljaa sitten näkyvyys huononee, mutta kyllä se vielä ensi vuoden puolellekin saakka Saturnosta näkee, että ei sekään nyt ole sitten päivistä kiinni, että vieläkö se sieltä löytyy, mutta etelään illan pimennyttyä ja aika matalalla. Se oli sillä lailla aika selkeä kyllä, että tuossa viimeksi täysikuun aikoihin olin kaivopuistossa ja siinä sitten just oli ilta pimentynyt ja, ja katseli ympärillensä, niin se oli aika selkeä, että sille, no tuo on nyt sitten Saturnus, koska siellä suunnassa ei tosiaan mitään muita tähtiä. Siis vaikka siellä on, ne, ne oli sen verran himmeempiä, että erityisesti siinä kuuloisteessa, niin ei ne siellä terottunut, mutta Saturnus sitten yksinään siellä loisteli menemään. Joo ja tässä nyt itse kun tästä itsenäisyyspäivästä tuli puhetta ja seuraavana päivänä oli, oli tuo Jupiter oppositiossa, niin taas sitä seuraavana eli kahdeksantena päivänä ö, kuun puolikas on siinä Saturnuksen lähellä. Eli jos ei muuten löydä, niin kahdeksas päivä puoli kuu on lähellä Saturnusta. No niin sitten tulee hyvä viikonloppu sitten, siinä on tota, noin pit, pitkä viikonloppu ensin perjantaina itsenäisyyspäivä, lauantaina voi nautiskella. Jupiterin oppositiosta ja sunnuntaina sitten katsella, kun puolikuu on siinä Saturnuksen lähellä. Hyvät suunnitelmat sitten. Se viikonloppu onkin sitten siinä taputeltu. No, sitten pääsee toipumaan. Maanantaina ei taida olla mitään erityistä tähti taivaan tapahtumaa. Maanantaina on maanantai, sitä voi sitten juhlia siinä. Mutta tässä on nyt niin nämä paljain silmin näkyvät planeetat. Siellä on myöskin Uranus ja Neptunus, joita ei näe paljon silmin, mutta molemmat niistä on iltataivaalla että et sikäli miten niitä, voiko mikään tava, tavallinen ihminen, jolla nyt ehkä on jotkut lintukiikarit himassa, niin pääseekö niistä mitenkään osalliseksi näistä kahdesta planeetasta? No kyllä, mä melkein uskaltaisin sanoa, että jos on hyvä tähtikartta katsoa vaikka Stellaariumista tai jostakin, missä se on, niin uranuksen löytää kiikarilla. Uranushan on. No, se on melkein paljon silmin näkyvä. Hyvissä olosuhteissa voisi kuvitella, että jotkut voi nähdä sen paljain silmin, mutta vähän, vähän ehkä liian vaativaa, mutta kiikarilla. Ja Uranus on siinä mielessä aika helposti, helposti löydettävissä, tietyssä mielessä helposti löydettävissä, koska se on myös siellä häräntähdistön lähellä seulasten, aika lähellä seulasia. Eli kun Jupiterin löytää, niin Uranus on sitä kappaleen matkaa oikealle ja seulasten ei ihan vieressä, mutta aika lähellä, niin jos sitten yrittää tähtikartasta katsella näitä, mitä tähtiä siinä on, kiikarilla yrittää tunnistaa niitä, niin kyllä se voisi löytää. Mutta sitten oikeastaan, kun aika monessa kännykössä on sitten jo kamerassa tämmöinen yömoodi, niin pistää sen yökuvauksen siihen kameraan päälle – Yrittää tukea sen kameran jotenkin, että se ei, ei pidetä kädessä, vaan jossain vaikka pöydällä tai, tai jos ei mitään telinettä ole, niin sillä tavalla, että se pysyy paikallaan ja suunnattuna sinne plejadien seulasten suuntaan. Ottaa valokuvan, niin sieltä kuvasta sen näkee kyllä. Kyllä, kyllä, se, kyllä se sinne tulee. Eli melkein sanoista että uranus on sellainen, mitä voi ihan noin tavallisilla välineillä yrittää Neptulus. Se on siellä lähempänä Saturnusta, laskee sitten, on matala, matalammalla. Ja tuota, Neptunus, se on taas niin paljon himmeämpi, että kyllä mä sanoisin, että kiikarilla sen löytäminen vaatii jo jonkun verran yrittämistä. Valokuvista sen tietysti löytää sitten, mutta kun se on niin himmeä, niin sen ja tähtiä rupeaa olemaan niin paljon sillä, että, että kyllä se Neptunus, Neptunus vaatii jo vähän harjoittelua. Mitä sitten kun Uranus ja Neptunus, että jos ne nyt sitten saa, no sanotaan uranus vaikka kiikareilla tai tolleen niin kuin pitkällä valotusajalla, niin näyttääkö se tähtimäiseltä vai onko se joku vihertävä kiekko jo sillä lailla nähtynä? Kyllä se kiikarille vielä aika tähtimäiseltä näyttää, että voi kuvitella, että olisiko siinä jotain vihertävää, mutta se ei oikeastaan sitten vasta isommilla kaukoputkilla, niin kun alkaa sitä kiekkoa nähdä, niin näkee, että se Mä joskus verrannut tota, uranusta siihen, että että sitä saa hyvän käsityksen, kun vie tämmöisen kuivatun herneen puolentoista kilometrin päähän ja rupeaa katselemaan sitä. <hätä> Kyllä kuulostaa tosi houkuttelevalta kuivattu herne, Ka kaukainen kuivattu herne. <sum> Joo, sitä voi harjoitella sen kanssa, jos ei muuten löydä. <hätä> no hyvä. Mutta siis tosiaan, että Uranus ja Neptunuskin siellä olisi, mutta ei aivan helposti. Et ja tarvitaan jotain just jotain tähtikarttaa tai sellaista avuksi, mistä sen voi tunnistaa niiden muiden pisteiden joukosta. Et se on ehkä Joo, se. Joo, nimenomaan. Ja, tuota, jos, jos uskaltaa tässä mainostaa, niin tosiaan mä oon käyttänyt aika paljon tätä Stellarium Planetario-ohjelmaa. Se on ilmasohjelma netistä ladattavissa tietokoneelle ja se on kyllä loistava. Sieltä, sieltä, voit zoomata sitten mihin, melkein mihin vaan ja tuota, sieltä sen kanssa pystyy tunnistamaan sitten, että mitä siinä on ympärillä ja missä se on juuri sillä hetkellä esimerkiksi planeettoja, että sieltä sen, sen avulla sitten niin voi todella paljon helpommin näitä taivaankohteita löytää. Ja se on hirveän hyvä myös tällaisen niin havaintojen valmisteluun ja suunnitteluun, että voi sitten merkitä, että nyt ollaan sillä paikakunnalla kuin olen ja katsoa, että miten auringon laskee sitten tiettynä päivänä ja katsoa, että miten ne, vaikka just joku Venus, että kuinka korkealla se nyt sitten auringonlaskun aikaan on, ja Kyllä, ja tuossa esimerkiksi mulla kotona tässä takapihalla on, on, vähän huono näkyvyys. Siellä on sitä puita ja rakennuksia ja muuta, että horisontti ei ole kovinkaan vapaa. Niin mä oon sitten ottanut valokuvat tästä ympäri, ympäri, ympäri sitä kohtaa, missä mä havaitsen ja tuota, sen saa sinne stellariumiin niin, että se kun ottaa sen taivaan kuvan, niin sieltä kaskas kas onkin mun takapihaa sitten, josta voi suoraan nähdä, että onko tämä, jääkö tämä kohde puuntaakseen vai ei. Tätä muuten en tiennyt, että tämä mahdollisuus on steulariassa. Se on aika, joo, se on aika helppo. helppo. Sieltä löytyy, jostain löytyy aika yksinkertaiset ohjeet. että Siinä vaan pitää ottaa tämmöinen sarja kuvia niin, että se kattaa koko tämän horisontin ja sitten ne kuvat yhdistetään. Ja sen jälkeen sitten pienillä tempuilla ne saa sitten laitettua sinne. Siellä on löytyy valmiina jo muutamia horisontteja, niin panee sinne samaan paikkaan. Tämän ja sitten aina kun käynnistetään, niin pistää valitsemaan tämän oman takapihaan, niin heti tulee tuttu näkymä. Ihan mahtavaa. Hyvä, loistavaa. Ja Stellarium muuten toimii myös selaimessa, että sitä ei ole pakko asentaa koneelle. Että ehkä ehkä omaa, omaa takapihaa ei nyt siihen joo, selainversioon saa, se, se mutta että mutta mut voi vähän niin kuin tyyppailla, että kannattaisiko tämä nyt asentaa koneelle. Mutta hei, mennään nyt, me ollaan munittu tässä planeetoissa vaikka kuinka pitkään, mennään eteenpäin, nimittäin kuuhun. Meillä joulukuussa on uusi kuu, ensimmäinen 12, 15.12, ja uudelleen uusi kuu, 31.12. Markku, miten tämä on mahdollista? On mahdollista, kun kuun vaiheiden jakso on 29,5 vuorokautta, eli 29,5 vuorokauden jälkeen tulee aina vaikka täysikuu uudelleen. Niin tämä on nyt sitten, kun joulukuun pituus on 31 vuorokautta, niin siihen mahtuu nämä kaksi kappaletta 29 vuorokausisia, kun sattuu juuri sopivasti, että se uusi kuun ensimmäisenä päivänä ja sitten se on uudelleen joulukuun viimeisenä päivänä. Tai vastaavasti joskus se käy niin, että vaikka täysikuu on, sitten on kaksi täyttä kuuta on yhden kuukauden aikana, että se vaatii tämän käytännössä tämän 31 päivän kuukauden, johon tämä kivasti mahtuu, että helmikuussa ei ole toivoakaan, eikä sitten näissä 30 päivän kuukausissa, niin se on siinä niin nippanappa, että tuota, ei välttämättä kovin helposti onnistu, mutta tässä jää yksi päivä väliä, yksi päivä tyhjäkin, niin näitä on aina silloin tällöin tämmöisiä kahden kahden kuun vaiheen kuukausia. Tietysti, jos me ajatellaan, että niin mikä tahansa kuukausi, joka on yli 29,5 vuorokautta, niin siellä on kaksi jotain samaa kuun vaihetta sen kuukauden aikana, mutta jos ne ei ole tällaisia merkkipäiviä, niin kuin uusi kuu tai täysikuu, niin me ei yleensä kiinnitetä asiaan kauheasti huomiota. Joo, se on nimenomaan, ei niitä, ei niitä jokaista kuun hetkeä tulla sillä tavalla katsottua, että no, on juuri näin, ja ehkä lähinnä se täysikuu on semmoinen, mikä mikä sitten varmasti aina eniten kiinnostaa, tätä uutta mm -hmm. kuuta, kun ei näe, niin sitä ei sillä tavalla tule ajateltu. Täydet kuut on semmoisia, mitä aika usein tulee noterattua paljon paremmin, että, että nyt tähän kuukauteen osuusten kaksi kappaletta täysiä kuita. Ja eikö on nyt sillä lailla, että tässä kun ollaan siis talvipäivän seisausta kohta viettämässä, niin kuu on nyt korkeimmillaan taivaalla, koska aurinko on matalimmillaan taivaalla. Eikö tämä tälleen mennyt? Joo, se menee nimenomaan täysikuu on korkeimmillaan taivaalla ja aurinko on matalimmillaan. Yhtä lailla sitä voi sanoa, että uusi kuu on nyt matalimmillaan, koska se on silloin siellä samalla suunnalla, missä aurinko on. Mutta tämä on niin kuin helppo muistaa, että kun täysikuu on aina vastakkaisella puolella taivasta kuin aurinko, niin silloin kun aurinko on matalimmillaan, täysikuu on korkeimmillaan. Kun aurinko on korkeimmillaan, niin täysikuu on matalimmillaan, eli silloin, kesällä, keskikesällä, niin silloin täysikuu on matalalla. Että tämä on ehkä kaikkein helpoin muistisääntö. All right, hyvä. Ö, ollaan täältä ikään kuin tähtitaivaan äärettömyyksistä pikkuhiljaa tultu läpi aurinkokunnan planeetoista ja kuuhun, ja nyt ollaankin jo ilmakehän suunnalla, nimittäin katsellaan vähän meteoreja. Joulukuussa Geminidit on viimeinen tällaisista vuoden suurista meteoriparveista. Se on verrattavissa runsaudeltaan perseideihin, joita ne katellaan elokuussa, mutta koska joulukuussa on yleensä pilvistä, niin niistä pääsee sitten verraten harvoin nauttimaan. Et maksimihan on nyt tässä 14.12, eikö niin? Se yleensä aina on, joka vuosi. Joo, se taitaa olla. Oliko se vielä niin, että se oli aamu, maksimi aamuyölle 14. päivä ja tässä on juuri se, kun tuosta kuusta äsken hehkutettiin, niin nyt tämä hienosti korkealla taivaalla oleva täysikuu on seuraavana päivänä, eli 15. päivä, joka tarkoittaa sitten sitä, että se taivas on niin vaalea, että vähän niin kuin menee, jos, tämä, jos nämä kemiiniidit sattuisi näkymään, että olisi selkeitä, niin menee vähän maku siihen kemiinideihin, kun ei niitä näe. Ne on kuitenkin sitten sen verran useimmat näistä himmeitä, että ne hukkuu siihen kuun valoon ja ei ole sillä tavalla, että on siis täysin pimeä taivas, niin kyllä sitä aina silloin säpsähtää paremmin, kuin se tähden lento siitä menee. Mutta tämä on vähän sitten tänä vuonna, mutta toisaalta kun se, niitä perseidejä alkaa näkyä tuossa jo ihan, no taas siellä jossain itsenäisyyspäivän tienolla niitä rupeaa Geminidejä. jo olemaan. Geminidejä niin. Ufko mä perseideistä? Puhuit, mutta ei se mitään. Ei se mitään, ne on paljon kivempiä. kuin Silloin on lämpimämpää ja nimikin on kivempi. Tota, joo, eli nämä kemiinidit, niin, niin tosiaan niitä alkaa tuossa itsenäispäivän nurkilla jo näkyä, että eihän niitä vielä paljon ole, että se maksimina aikaa niitä on sitten tietysti paljon enemmän, mutta jos siellä näkyy siellä sitten, kun kuu on vielä silloin matalalla, niin kannattaa katsella sitten silloin itsenäispäivän jälkeistä viikkoa, että siellä ei ehkä kuu vielä niin paljon Häiritsee. Mutta sitten tosiaan kun tullaan sinne maksimin ja vielä vähän maksimin ohikin, niin, niin tuota, tämä kuu on se, joka, joka siellä sitten häiritsee. Mutta yritetään, toivotaan, että olisi edes muutama yö selkeä. Aika usein yllättäen niin täyden kuun aikana on selkeä, koska se ainakin tähtiharrastajan kannalta niin täysikuuhun pilaa syvän taivaan kohteiden havaitsemisen silloin pitää vaan havaita kuuta sitten. Tota, tämähän on siis kuuvalo valo syö ikään kuin kirkkaudeltaan, kirkkaudellaan näkyvistä ne kaikkein himmeimmät tähdelleen, noita kirkkaimmat vaan näkyy sitten, mutta toisaalta Geminideissä on mukana usein tällaisia kirkkaita meteoreja, ne saattaa jopa jättää vanoja sinne taivaalla, siis ihan himmeitä, himmeitä vanoja, jotka jonkun aikaa siellä näkyy. Ja mikä geminiideissä on nyt jännää, nyt mennään vähän sivuraiteelle, ottakaa hatuista kiinni ja silleen pipoista, tupsupipoista kiinni. Nimittäin geminiidien emokappale, siis kaikilla tähdellä on parvilla joku tämmöinen emokappale, tapa olla komeettoja. Ja kun ne kiertää aurinkoa, ne pölisee sinne radalleensa ja sitten kun maapallo menee läheltä sitä pölyvanaa, niin sitten niitä pölyhiukkasia, pikkusora Kimpaleita osuu meidän ilmakehään ja me nähdään tähdenlentoja, mutta tämä emokap Geminiidien emokappale Faeton, niin se onkin luokiteltu asteroidiksi. Haluan, että tur tutkimme nyt Faetonia vähän tarkemmin, että mistä tässä on kyse. Kerro meille vähän, että minkälainen tämä, tämä Geminiidien emokappale on. Lymeinen ja Helioksen poika kriikkalaisessa mytologiassa. No siellä se nyt liihottaa edelleen <laughs> sitten. Kyllä, kyllä. Ja tämä on tota, tämä Phaeton on luokiteltu, että se on asteroidi, ja tarkemmin sanottuna vielä tämä niin sanottu Apollo-asteroidi, joka rata on sellainen, että se leikkaa maanrataa. Ja no eihän me nähtäisi näitä tähdenlentoja, jos se soraavana, mikä sieltä jälkeen jäänyt, niin ei olisi maanradan poikki. Eli se on, kulkee itse asiassa, se menee niin syvälle että tuolla aurinkokunnasta, se menee jopa jopa rata on lähemmäs silloin, kun se on lähinnä aurinkoa. Tämmöinen soikea, soikea, rata kulkee Merkuruksen, Venuksen, Maan ja Marsin ratojen poikki. Ja se rata on aika soikea. Ja tämä oikeastaan syy, minkä takia tämä voisi sanoa, niin kuin luokitellaan asteroidiksi, on se, että siinä ei, sille ei näy mitään tämmöistä selvää pyrstöä tai muuta, ei sillä tavalla kaasua irtoa, tai pölyä irtoa sieltä näkyvästi kuin mitä on tämmöistä komettojen jälkeen tulee. Mutta rata on kuitenkin vähän tämmöinen erikoisempi. Ja oikeastaan voisi sanoa niin, että eihän, eihän niillä välttämättä ole mitään selkeitä eroja, mikä on kometta, mikä on asteroidi muuta kuin se, että kometaksi luetaan lueta, tai katsotaan semmoista, mistä lähtee tämmöinen selvä kaasupöly silloin, kun se on lähinnä. Aurinkoa menee sinne perään tämmöiseksi pyrstöksi. Mutta jos ajatellaan, mitä sille kometalle tapahtuisi, on tämmöinen kometta, mikä kiertää aurinkoa ja tulee vähän väliä tänne aurinkokunnan sisäosiin. Niin tämmöistä isosta, isosta kometasta silloin, kun se on lähellä aurinkoa, niin sieltä irtoaa noin suurusluokkaa rekka-auto lastellinen soraa joka sekunti. No eihän tätä kukaan kestä loputtomiin, vaikka <tuh> olisi tämmöinen Mount Everestin kokoinen. Vuori, joka menee, niin jos sieltä joka sekunti silloin, kun se on lähempänä aurinkoa, niin viedään rekkaautolastillinen tavaraa pois, niin ennen pitkää sitten jää vain semmoinen osa, mikä on sitten tämmöinen kuiva korppu. Ja tälle faetonille on varmaan käynyt näin sitten ajan saatossa, että sitä ei enää sillä tavalla näy, että sieltä olisi aikana tavaraa irronnut. Ainoastaan se, missä me nähdään, niin sinne radalla on jäänyt, ja me nähdään sitten kemmiiniden näitä aina joulukuussa, mutta. Muuten niin se on ihan tämmöisen tavallisen asteroidin näköinen, paitsi että nämä rata on sitten tämmöinen soikeahko. Ei kai se ihan tavallinen ole, koska siinähän on havaittu tällaista aktiivisuutta kuitenkin edelleen. Jos, joo, siinä on pientä, pientä aktiivisuutta, mutta, mutta, lähinnä niin, että ei, ei lähestulkoonkaan semmoista kuin, kun komeetassa, mutta toki kyllähän siellä vielä jotain täytyy olla, mutta ei, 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 ei läheskään vastaavaa. Et siitä on havaittu vähän niin semmoinen pieni pölypyrstö, että on ajateltu, että kyllä niin kuin edelleen ropisee vähän tavaraa ulos, mutta ei varmaan samalla tavalla kuin ehkä joskus aikaisemmin. Tai just se kysymys, että onko tämä ollut alun alkaenkin vaan tuommoinen vähän hassu asteroidi vai olisiko se tämmöinen niin kuin komeetta ollut muinoin, joka on ajautunut lähelle aurinkoa ja sitten kuivahtanut sitten pahasti. Tämmöinen niin kuin, niin, vähän niin kuin kuollut komeetta. Korppu. Korput <tot> murustaa tosi pahasti, se on totta. <tot> Joo, mutta ei, ne, ei, ne ihan, täytyy vähän auttaa niitä, tänne murustaa. <tot> tota, niin, se voi olla, että se on vähän vaikea sanoa, mitä se, minkä näköinen se alun perin on ollut. Että jos katsoo, mitä me tiedetään näistä, minä luotaimia mennyt asteroideille, niin onhan se pinta, pintahan on täynnä regoliittia, eli tämmöistä kivi, kiviaineista, kivipölyä, että eihän ne mitään, kiintetä kalliota ole. Et siinä mielessä voi, voi ajatella, että kyllähän tämä voi alun perin olla tämmöinen vähän hassun näköinen asteroidi, mikä sitten on eksynyt vaan tähän tämmöiselle radalle ja sieltä on sitten alun perin lähtenyt se kaikki se pienempi irtotavara pois siitä pinnalta ja nyt, nyt enää vähän vähemmän, mutta yhtä lailla jos se on ollut tämmöinen harvempi kometa, sitten taas usein sanotaan, että ne on sitten taas paljon tämmöisiä löyhempiä, että puhutaan, puhutaan näistä likaisista lumipalloista, mikä on sitten enemmän tämmöistä löyhää, töhnää, mitkä sitten tämä jää ja lumi sitoo yhteen sen kiviaineksen, niin se ehkä on sitten yksi ero, millä voisi sitten erottaa nämä asteroidit ja komeitat, että asteroidit on kuitenkin vähän kiinteämpää tavaraa, pinnalla, pinnalla kuitenkin tätä löyhää rekoliittia, ja sitten taas komeitat semmoista kauttaaltaan höttöä enemmän, niin en tiedä, olisiko tässä sitten jonkinnäköinen rajanveto. Mutta tämähän on hyvä mehän ei nähdä täältä maan pinnalta, me tutkitaan, katsellaan avaruuteen siellä niitä pottuja lentelee, kuten fysiikan opettajalla on niitä tapana sanoa asteroideista, <coughs> niin tota, me ei nähdä niiden sisään, me ei tiedetä, mitä siellä tapahtuu. Siinä on jotain tummaa, siinä pinnalla on ehkä vähän jotain kökkärettä, mutta mitä siellä sisällä tapahtuu asteroidien ja, ja komeettojen, ainakin silloin kun ne ei ole aktiivisia, niiden spektrit on vähän niin kuin – ei niitä ole helppoa tulkita. Ne, ne on niin kuin, oikeastaan on vähän niinku pois mentävä paikan päälle. Ja useinhan näitä kappaleita myöskin sitten et niinku luokitellaan sen mukaan, että minkä tyyppisillä radoilla ne liikkuu. Että vähän niin kuin tästä karkeita luokittelua, vaan, että noin no nyt on tollaisia kappaleita ja noi liikkuu tollaisia radoin, ne on varmaan sellaisia kappaleita. Mutta japanilaiset itse asiassa suunnittelee Phytonille ohilentoa, peräti 500 kilometrin etäisyydeltä. Tämä mission nimi on Destiny Plus ja laukaisu on aikaisintaan 2028 ja niiden olisi tarkoitus analysoida sitten tämän kappaleen pölyä. Ehkä Faetonin arvoitus vielä ratkeaa. Kyllä ja tosiaan että tämä ratahan on yksi tämmöinen, millä niin kuin voidaan tutkia tai minkä avulla voidaan myös tutkia, että mitä nämä on, koska nyt esimerkiksi tämä Faeton äh, Apollo-asteroidina. Siellä on muutamia muita vastaavia Apollo-asteroidiksi laskettuja kappaleita, mitkä on hyvin samantyyppisellä radalla. Ja aika usein sitten siinä on voinut käydä niin, että joskus aikojen saatossa, niin jollain jonkun törmäyksen seurauksena, niin tämä emokappale on hajonnut pienempiin osiin, tämä faeton on yksi, ja sitten nämä muut, mitkä on suunnilleen samantyyppisellä radolla, niin ne on sitten niitä muita sirpaleita, mitkä siitä törmäyksestä on irronneet ja lähteneet ja muodostaneet oman isomman kappaleensa, niin Tämmöisiä tosiaan näiden avulla pystytään myös vähän tutkimaan sitten, että ketkä on sukulaisia keskenään ja voi sitten pikkasen päätellä niiden ominaisuuksista sitten myös siitä, että ehkä minkälainen se emokappale on ollut, mistä nämä on peräisin. Tämä reemastuttaa mua aivan rajattomasti, että tämmöinen faeton arvoituksellinen. Ja minkä takia nyt sitten ei yleensä ehkä tämä asteroidi... Eh. Tähdellentoparvet johtuu komeetoista, mutta miksipä sinne nyt ei mahtuisi joku vähän erity, erikoisempi tyyppi mukaan emokappaleiden joukkoon. Olen valmis hyväksymään sen, mutta tämä on minua pilahduttaa tämmöinen faeton. Hei, mennään vielä nyt ihan sitä ilmakehää nyt sitten katsomaan, mitä joulukuussa on. Ilmakehässä on kaiken näköisiä valoilmiöitä, mitkä on nyt tyypillisiä joulukuulle. Katsotaan ne tähän loppuun vielä. Jos niin, revon tulee tietysti täytyy nyt joka tapauksessa mainita, kun nyt auringon aktiivisuus on korkealla ja niitä, niitä, näkee sitten harva se kerta, kun sattuu selkeitä olemaan. Niitä, niitä on, paljon tässä menneen syksyn aikana ollut, että katsokaa revon jos niitä näkyy, mutta että ehkä tämä vuoden aikaan nähden ne niin voisi mainita helmiäispilvet. Nyt alkaa tämä helmiäispilvikausi olla tässä kohta parhaimmillaan, eli ne näkyy tässä auringon laskun nousujen yhteyksissä tämmöisenä kirkkaana, usein aika kirkkaanakin helmiäisen sinä pilvinä väreinä, väreinä tuolla auringonlaskun suunnalla tai auringonnousun nousun suunnalla. Ja silloin kun ne on todella tämmöisiä kirkkaita, niin kyllä ne niin silminpistäviä on, että ei niistä oikeastaan voi erehtyä, mutta niitä nyt sitten vähän vuodesta riippuen niin näkyy enemmän tai vähemmän. Aika usein on niin, että tuolla pohjoisempana Pohjois-Suomessa pohjoisempana ja nimenomaan länsirajalla näkyy enemmän, koska tämä osittain sitten syntyy siitä, kun ilmavirtaukset nousee tuolta kölivuoriston yli ja on sopivat olosuhteet, niin ne sitten täällä korkealla ilmakehässä syntyy näitä pilviä, mutta kyllä täällä Etelä-Suomessakin niin joskus on siis todella puoli taivasta on ollut tämmöisenä helmiäisen hohteisena ja silloin kyllä rupeaa tulemaan ihmisiltä kysymyksiä, mikä mitä nämä oikein on, että kirkkaimmillaan todella todella kirkkaita. että Ehkä nämä kaksi nyt tässä ainakin näitä ilmakehän ilmiöitä, mitä niin kuin kannattaa tässä joulukuussa katsella. Mitä sitten halot? On jotain haloja, niin, jos, on, jos on kovia pakkasia? Joo, halot tietysti on nyt hyvä, hyvä tässä muistaa joulukuussa ja tammikuussa, kun on nämä pakkaskelit, niin ei välttämättä niitä, mitä tuossa näkyy auringon ympärillä, niitäkin voi toki näkyä varsin mainiosti vaikka jossain laskettelukeskuksen lähellä, kun syntyy tätä sopivaa sumua ja aurinko paistaa siihen tai ihan luonnostaakin, mutta oikeastaan se, mitä kannattaa nimenomaan tässä pakkasten aikana mainita ja jotka nyt aika usein juuri näkyy tässä talvella, niin on, on nämä keinovalopilaarit. Nämä on ihan maista katulampuista, mistä tahansa valolähteistä, niin näyttää nousevan ylöspäin tämmöinen kir kirkas tai vähemmän kirkas värikäs tai vähemmän värikäs valopilaari, todella näyttäviä parhaimmillaan. Ja ei ne niin kauhean tavallisia loppujen lopuksi ole, että kyllä niitä pikkasen saa joskus metsästä tai ainakin tämmöisen hienon näytelmän kanssa, mutta ne on semmoisia, voi sanoa, että komeimmillaan, mitä esimerkiksi tuolla takavuosina oli pari kertaa siellä siellähän näkyy paikkakunnan kartta taivaalla, eli tievalot, tien varressa olevat valot, heijastuvat sitten taivaalla oleviin pilviin ja siellä näkyy ihan melkein peilikuvana tämä paikkakunnan tiestö siinä, niin, e, ihan tästä tai yksittäisistä pilareista, mutta näitä kannattaa kans, aina kun on vähän tämmöistä pikkasen jääsumuista keliä, niin kannattaa kyllä näitä e, valopilareita myös yrittää katsoa. Meille tulee ursaan silloin tällöin niinku, että hei mitä tässä kuvassa näkyy kysymyksiä. Sellaisista, että on niinku tämmöinen irrallinen keinovalo pilari leijuu taivaalla sillä lailla, että se on niinku ikään kuin aika korkealla sen itse keinovalon yläpuolesta. Keinovalo ehkä ei edes näy siinä kuvassa ja näyttää vaan siltä, että pimeällä taivaalla leijuu outo irra, irrallinen pilari. Niin tällaisissa tapauksissa kannattaa vähän miettiä, että olisiko siinä suunnassa kuitenkin joku kirkas valon lähde, mikä voisi sitten. Se on yleensä se pilari on saman värinen kuin se valo, joka sen aiheuttaa. Eli se voi auttaa sitten jäljittämään, että mikä sen on aiheuttanut, mutta keinovalopilareitapa nämä tapaa olla. Joo, kuitenkin. ja, se, ja sehän voi olla aika kaukanakin se valolähde, jos se, se, sumu, mistä tämä heijastuu, niin on korkealla. Kyllä. Että sehän, tosiaan, jos me nähdään ihan maasta lähtien, silloin meidän niin olosuhteet pitää olla ihan alas saakka hyvät, mutta tosiaan niin kuin sanoit, niin välillä, välillä se ei sinne maahan saakka mitään näy, että se on sitten siellä korkeammalla taivaalla, että siellä on sitten sitä möhnää, mikä tämän aiheuttaa, mutta että ne on, todella voi joskus olla sekä värikkäitä että aika eri eksoottisia, varsinkin jos se niin kuin noin yllättäen näkyy jossakin, mistä ei niin kuin ollenkaan tajua, että mikä ihmettämää täällä taivaalla tämmöinen yksittäinen kirkas on. Se oli ilmakehä siinä, se oli joulukuu siinä, se oli vuosi 2024 siinä. Kiitos taas Markku sinulle ja myöskin kuulijoille ja tästä kuulijoille, vuodesta. kun jaksatte kuunnella ja erityinen kiitos Annelle, joka, joka, tässä sopivasti kyselee ja johdattelee tähän aiheeseen. Se on, mä olen tämmöinen johdattaja. Oikein hyviä vuodenvaihteen juhlia kaikille. Me palataan asiaan uusien tähtitaivas nyt jaksojen kanssa vuoden 2025 kynnyksellä. Oikein hyvää talvipäivän seisausta kaikille.